aivan uskomatonta työtä ja palvelua. Mä oon Olli Hirvilammi. Mä oon Tanja Hirvilammi ja asutaan tosiaan kolmessa sukupolvessa täällä puistolla, Helsingin puistolla alueella. Talo on rakennettu vuonna 1994 ja tässä on kaksi asuntoa. Ja siksi sopii aika hyvin tällaiseksi kolmen sukupolven asunnoksi. Tämä on tällainen betonielementtirakennus ja tehty jykevällä tavalla ja hyvin aikanaan. Mutta että varmaan noista salaojista, niin niissä on sitten vähän oikaistu. Kellarikerroksesta löytyi kosteutta. No sitten tämä Molarumin edustaja tuli käymään. Niin jo se ensimmäinen käynti, niin se sitoutuminen ja paneutuminen, mikä hänellä oli tähän hommaan, niin se oli niin kuin ihan omaa luokkaansa. Meillä oli todella ammattitaitoiset nuoret miehet remonttia tekemässä. Myöskin kyselivät ennakkoon hyvissä ajoin, että tarviiko jotain aitausta, että onko taaperoikäisiä, että ottivat huomioon niin kuin tämän arkielämän. Aikataulu oli hämmästyttävän lyhyt, että se oli 10 päivää käytännössä, asiat oli valmiit. Ja kun tästä päästiin niin kuin yli ja saatiin ne uudet salaojat, jotka toimii nyt talon puolesta, plus sitten vielä tämä sadevesiviemäröinti, siinä on todella monta syytä olla innoissaan ja tyytyväinen tästä. Että joo, Molarumista jäi mieleen se yrityksen arvomaailma, että asiat tehdään hyvin ja perusteellisesti ja ehkä kuljetaan vielä se extra maili siinä mukana, että asiakkaasta pidetään hyvä huoli.